Tuukka Hallia luokka 8, Mitsubishi Lancer, Evo 6. Autossa on noin 500 hevosvoimaa, 2,3-litrainen moottori kehittää messävän määrän voimaa. Elätarvike jälpe, RTE Motorsport Rally System. Rallin SM3-luokan nopeaa 21, Rally Sprint 14.22. Toinen tavoitteena ei enempää eikä vähempää kuin Suomen mestaruus. Ja sitä lähtee nyt Tahkon Rally Sprint -osakilpailussa tavoittelemaan. Mitsu Evo kutosellaan. Mäntsälän moottorikäräviä 40, Tuukka Hallia. Täällä on paperit sekaisin kuin Jaakko Parantaisella. Otetaan tuolta paikalle 3 tänään. Jari Lammin sivu. Luokassa 8 tilanne oli siis ensimmäisen kierroksen jälkeen se, että tasa-ajalla 1.53.12 oli Tuukka Hallia ja Juha Rytkönen, ja se oli sitten kerrasta poikki toisella kierroksella. Kakkoseksi tänään alle 40:llä Juha Rytkönen. Rallycrossin kaksinkertainen Suomen mestari pyöräytteli Matti Santin Mitsubishi Evo 5 oikein tyylikkäästi pitkin tahko. Otetaan Juha Rytkönen ihan pari sanaa, miltä se sprintti maistui näin niin kuin kontaktilajista innostuneelle miehelle. Kyllä se mukavaa oli, asfaltilla varsinkin, että tullaan ajettua, niin tää oli tosi hauskaa. Miten tuommoinen Evo Mitsu taipu fiestan jälkeen? Oikein hyvin, Matilla hyvä auto. Just näin. Sitten on aika palkita ykkönen tältä päivältä. Jään on Tuukka Hallia.